Se on Markus tässä taas, morjesta. Taas ollaan Ylläksellä pyöräilemässä. Tänään olisi tarkoitus tehdä tommonen vihdoin viimeisen lenkki, että ajan tonne Äkäsaivolle maastua pitkin. Tuun sitten takaisin maantietä näillä näkymin. Katsotaan nyt. Joo, ensin mä ajelen tästä Äkäslompulosta pyörätietä pitkin tuohon Seitahotellille ja siitä sitten käännyn tuonne reiteille. Ilta-ajohan tästä nyt sitten taas tuli. Taas on ollut lämmin päivä ja nyt 6:30 lähdin sitten ajamaan. Joskohan nyt sitten olisi vähän viileämpää ja onhan meillä kuitenkin valoa vielä aika myöhään, että nyt mä ajoin ohi kun puhuin höpöjä tässä. No niin, käännytään. Tää tulee sillain niinku kirjaimellisesti puskista tämä käännös tänne. Talvella tän huomaa hyvin, mutta näin kesällä niin se jää jotenkin useamman kerran on vahingossa ajanut ohi. Eli tää on nyt se reitti, joka menee tästä Äkäslompolon ton, no ei voi sanoa järven ympäri, kun se ei ole järvi, mutta kuitenkin tuon Lompolon ympäri. Mitäpäs täällä nyt on kovin kasvanut kasvillisuutta nyt sitten viime käynnin. Tästä nyt ei ihan hirveen pitkä aika oo, mutta ilmeisesti on kuitenkin. Täällä on muuten paikattu aika paljon tätä. Alkaa lahoamaan nyt valitettavasti. Nää on tehty niinku samaan aikaan, silloin tehtiin aika paljon näitä uusiksi näitä rakenteita. Ja nyt huomaa sitten, että nää samaan aikaan alkaa hajoa. Nyt siinä on sitten toi reittiyhtiö, mutta sehän ei ole ehtinyt vielä ihan kaikkea tekee. Täällä on niin paljon tätä korjausvelkaa nyt syntynyt, että tässä nyt sattuu. Osuu nyt tälle kesälle näköjään aika paljon tätä tämmöstä, missä on sen näköistä, että pitäisi pistää kokonaan uusiksi. Onpas täällä muuten lämmin. Edelleenkin taitaa olla se 2.5. Sitosta multa puuttuu tuossa tuo lämpömittari tuosta mun kompuutterista, että se on kyllä semmonen puutos. Se olisi kiva näissä hommissa, koska sitten tässä talvella niin kun on niitä semmosia, se vaihtelee tosi paljon se lämpötila, paljon enemmän kuin kesällä. Et siellä on sitten saattaa olla 15 astetta, joskus 20 astettakin heittoa pyörälenkin aikana, niin olisi kyllä kiva katsoa, mikä on aina kunkin hetken oikea lämpötila. No niin, nyt tullaan sitten tästä ne Karilan risteykseen. Tästä lähdetään nyt tonne oikealle, eli Kukastunturin suuntaan. Niin, mä en tiedä, kuka huomasiko kukaan jo, että mulla on uusi kypärä päässä. Eli silloin kun vedin turvat siellä kellosta pulin kurusta ja kypärään tuli klommo, niin sen jälkeen sitten joku ystävällinen sielu tuolla muisti kertoa, että noihan 1000, jonka merkkinen kypärä minulla on, niin antaa uuden kypärän tilalle, jos sen entisen lyö johonkin. Näin tosiaan kävi. Laitoin sähköpostia ja sitten kuvat, että mitä on käynyt, niin ne sitten laittoi mulle uuden kypärän ja otin nyt eri värisen, edellinen oli musta ja nyt on tämmönen laivaston sininen ja sitten niin kuulemma vakuutusyhtiötkin ainakin osa korvaa velotuksetta noissa tapaturmissa niin kypärän. Sitä en nyt lähtenyt testaamaan, kun päätin kokeilla, että miten toimii tämä valmistajan lupaus. Toimi ihan siis hyvin. Vähän tuli, kesti aikaa, mutta lopulta tämä saapui. Tämä nimi 1000 kypäräfirmalla tulee siitä, että tämän firman omistajan ystävä oli kuollut pyöräonnettomuudessa ja tämä ei ollut käyttänyt tämä ystävä kypärää. Ja sitten hän päätti, että
hän perustaa yhtiön, joka tekee pyöräilykypäröitä. Ja tavoitteena on pelastaa vähintään 1000 ihmisen henki, eli siitä tulee tämä nimi Thousand. Ja minä olen yksi heistä, eli hyvinkin todennäköisesti. Niin kypärät on tosi hyviä. Mä oon maksanut siis ihan normihinnan tästä, tää ei ole mikään niin kuin maksettu puheenvuoro. Ja he ovat toimineet ihan niin kuin he lupaavat, niin kuin toimivat kaikkien kohdalla. Niin tosi hyviä nämä kypärät. Ihan aidosti suojaa. Ja silloin kun kaadun tuolla ja löin pääni siihen kiveen, niin se kyllä selkeästi tunsi, kuinka se iskun voima niin kuin jakautui tonne laajalle. Mulhan oli otsa tolleen aika laajasti turvoksissa muutaman päivän sen jälkeen. Et se ei ollut vain niin kuin pistemäinen, vaan se oli levinnyt se, niin kuin se voima niin kuin hyvin laajalle. Ja sen myötä sitten ei tullut aivotärähdystä eikä mitään muutakaan. Ilman kypärää olisi tullut minissään aivotärähdys, mutta todennäköisesti kaulonmurtuma. Ja saattaa ehkä vakavampaakin. Mutta Thousand on erinomaisten kypärien tekijä ja myöskin sitten antaa takaa tai tekee sen mitä lupaa, eli laittaa uuden kypärän tilalle, jos joutuu onnettomuuteen. Terve. Noin, siellä oli valittu väärinpäin tämä kulku, tai en tiedä mistä saakka tulee, mutta jos kiertää pelkästään Kukaksen yli, niin kyllä kannattaa mennä ehdottomasti tähän suuntaan, koska tää on aika suora ja kivinen kautta juurakkoinen tämä nousu tänne. Ei ollenkaan niin kiva laskea alas kuin toi toinen puoli, joka on tehty soralla semmonen kiemurteleva. Sen takia mä itse asiassa ajan nyt täältä päältä. Mähän olisin voinut ajaa myöskin sitten tuolta toiselta puolelta, tuota alapuolelta Kukastunturia tonne Kotamajalle, mutta tää nyt on kivampi. Mäessä kun vaihdetta siis ylämäessä, niin pysähtykää niinku keventäkää sitä polkemista. Muuten rätisee melkoisesti ja voi katketa ketju. Ei. Nyt tulee matkan jyrkin pätkä, eli pienin vaihde ja suurin avustus. Painua niin, ettei rakei uimaa. Pitoahan tälle kesällä aika hyvin on. No niin. Vaikka et minua tunne. Niin, jonkun videot on kattonut. Joo, semmonen tässä mökki tekeillä. Mä oon tuonne Äkäsaivolle ajamassa. Paistaa tolleen pinossa täältä. Illalla on kaikkein paras olla täällä liikenteessä, koska ei ole niin kuuma ja sitten on paljon kauniimpaa toi, miten tuo aurinko osuu joka paikkaan. Metsä on parhaimmillaan. Aamulla olisi tietysti kans, mutta eihän mä jaksa aamulla herätä. Se on niinku, ne jää multa kokemat. Silloinhan olisi niinku oikeesti viileitä, kun lähtisi aamulla. Että tälleen illalla, niin ei tän kauheen viileeks mene. Sit pitää olla aika pitkällä toi ilta ennen kuin se sit viilenee. Siinä huomaa, että siihen on tultu vähän vauhdilla monta kertaa ja jouduttu sitten jarruttelemaan niin, että menee lukkojarrutukseksi ja se ei ole tietysti reitin kannalta ollenkaan hyvä. Tässä on kanssa käynyt sama homma.
vähän malttia noissa laskuissa. Vaikka kilaset on kovaa tulla, mutta sitten silleen, että nämä pysyy paremmassa kunnossa sitten, jos pystyy ajaa sillä lailla, että ei jarruttele. Tietysti jos tekniikkaa on, niin sitten sitä voi ajaa jyrkemmästäkin mutkasta vähän niin kuin ilman jarrutuksia, mutta mä luulen, että ihan kaikilla ei ole, niin kuin ei minullakaan, niin totta, pitää vähän sitten niin kuin yrittää näitä reittejä sillä mielellä säästellä, että ei turhaa lukko jarruttele, että enempi tämmöistä kevyttä jarrutusta sitten. Onneksi nämä sen verta lyhkäisiä nämä täällä nämä laskut, ettei käy niin kuin tuolta ylläkseltä alas tullessa, että alkaa kunnolla kuumenee ja sitten vähän niin kuin löysää. Luistamankin jo jarru sitten, että piti vähän viime kerralla niin pikkasen löysäillä siinä. Odotellaan, että vähän jarrut jäähtyy ennen kuin jatkoin. No niin, nyt on sitten tämmönen vaativa lasku. Lukee tässä, että on ehkä vaativa noille hiihtäjille, ei ehkä niinkään pyöräilijöille. Tuonne se kääntyy, joo. Kyllä, kyllä. No niin, lähdetään tonne. Tänne päin. Ilvi, nyt sitten mennään sille, että vaikka mä täällä paljon on ajanut, niin sitten jostain syystä ihan kaikkia reittejä ei ole tullut ajettua. Ja nyt mä lähden sellaiselle, mitä mä en ole ajanut kohtapuoliin tästä, eli sitä Kotamajalta lähden jatkamaan tonne Äkäsaivon suuntaan. Otan sinne nyt sitten Karhukota, kun sinne on matkalla vai mitä siinä on. Selviää tossa. Mä en nyt tietenkään lähtiessä katsoa karttaa. On mulla kännykkä mukana, niin mulla on siitä sitten tähyllä, että jos tuntuu, että mennä eksyksiin, mutta en mä nyt oikein jaksa uskoa, että se nyt ihan kauheasti voi eksyä. Noin. No niin, siinä on Äkäs-Saivo 9. Sinne lähdetään. Eli tässä on tämmöstä, nyt ihan tämmöstä oikeeta metsäpolkua. Ja taas noin. Tämmöstä enempi juurakkoisempaa on nyt tässä. Katsotaan nyt sitten, että minkälaiseksi tää tässä kehittyy ja muuttuu. Eli hyvin erilaista tää on kuin mitä oli tossa alkumatkasta. Siinähän on kunnon keko. Siihen jäi sun pää johonkin puuhun ja jäi reppukin kiinni. Toivottavasti nyt ei osu. Ei. Mielenkiintoista nähdä, että kuinka pitkään tää on tämmöstä juurakkoista vai oliko se jo tossa ja sitten nyt tuntui jo alkaa vähän helpottumaan. Jaha. Siellä on nyt sitten tommonen ylitys. Joo. Tämähän taitaa olla nyt niin, että tää menee samaa reittiä kuin talvella menee täällä tää reitti. Ainakin osittain näin. Mitenkä pitkään tää on tätä kivikkoa. Toisethan tykkää tästä ihan kauheasti ja mut tuu ihan oikeesti kivikoksi tuolla. Nyt menee
menee kyllä työntöhommiksi. En lähde tota polkemaan ylös. Vahvasti näyttää siltä, että sama reitti on kuin talvella. Minun mielestä tämä talvella vaan aika paljon helpompi, kun se on semmoinen tasainen. Täällä on niitä hyttysiäkin. Niitä ei ole ollut enää tässä vähän aikaa paljon yhtään, mutta tuohon vähän tuli, kun pysähdyin. Varmaan kun hikisenä, kun pysähtyy, niin kyllä niitä siihen ilmestyy, vaikka niitä olisikin vaan vähän. Nythän tää nousee tätä Kukaksen päädyn rinnettä. Tää reitti. Jossakin vaiheessa sitten päätyy tonne alemmaksi uudelleen. Mutta melko kivinen on polku. En ole nyt ihan varma, että onks mulla hinkuu illalla, kun hämärtyy, niin tulla takaisin tälle polulle. Eli saattaa olla, että se asfaltti houkuttaa tuolla myöhemmin, kun se tuota sinne sille niin väliin, että kuin hyvin näkee. Silloin kun kaaduin, niin hajosi toi lamppu. Mä avasin sen. Siellä oli se sähkö, kun toi johto jotenkin liimaten ollut kiinni siinä piirilevyssä. No, mä kokeilin liimata sitä ja en mä ainakaan silloin saanut sitä sitten toimimaan. Tämähän voisi testata. Joo, ei se kyllä. Ei se toimi. Pitää ostaa uudet valot tähän. Tai sit jos siirtää sitä helkamasta, pitää sit vaan uusi johtosarja hommata. Kattoo nyt. Se on aika hyvä se. Tää on todella hyvä se helkamassa oleva lamppu. Mutta tota, jos mä tähän hommaan uuden ja päädyin ostaa samanlaisen, niin sit mä ostan kyllä kaksi pidikettä. Koska se mikä siinä oli. Se mikä siinä oli huonoa, niin oli tota, ettei ne pidikkeet kestä. Joo. Täälläkin on kiviä, mutta ei ole enää niin isoja. Tämä on mukavampaa ajettavaa tämä. Mä huomaan, että mä oon vähän tämmönen sievistelijä tässä ajohommassa, että vaikka noita nyt niinku tulee aina vähän väliä jotain osumaan, mutta tykkään silti niinku ajaa enempi tommosella sileä pohjalla. Se ei haittaa ollenkaan, se on mutkassa, se on kivaa. Mutta toi, että tosta en ole suuri kivikon ystävä. Toi tommonen rynkytys itsessään, niin se ei oo niinku semmonen, mitä mä nyt niinku oikein isosti haluan ja kaipaan. Laitetaan alamäkien penkkiä vähän alaspäin, niin pysyy noin paino sillä lailla, ettei käy niin, että jos tulee hidastusta, niin että vedän taas tuossa tangon yli. Sen mä huomaan, että mä vähän nyt sen kaatumisen jälkeen on koko aika aristanut tällä fillarilla ajaessa. Että kun toi eturengas jää tuohon noin niin tuohon alle. Että siinä on se helpommin menee tuosta tangon yli kuin sillä helkamalla, jossa se on sitten vähän niin kuin eri asennossa. Melkein sanoisin, että sitä kivikkoisinta ylläksen polkua nämä. On tosi tuolla jossakin tuntureiden päällä nyt löytyy sitten.
aatoksnuksella on selvästi kivikkoisempaa, mutta kun noi on noi ylläksellä lähempänä olevat, niin aika lailla sorastettuja. Tämän olostahan menee sitten kanssa tonne Pyhäjärven suuntaan. Alkaa tuntua vahvasti siltä, että olisi pitänyt kuitenkin ottaa se kolmas pullo mukaan, ehkä neljäskin. Täällä nyt kiveä, on kiveä. Vähän samanlainen kuin mikä on se, jos nousee Ylläkselle sieltä tai Kellokkaalle sieltä metsän kautta, niin Äkäslompolosta, niin siellä on kanssa tämmöstä samanlaista kahden nyrkin kokoista kiveä paljon. Oishan tämän voinut ajaakin, mutta oli semmoinen märkä kuoppa siinä edessä, että mennään näin. Ja nyt aletaan olla sen verta kaukana täällä, että noita vahingossa kohdalle osuvia apuja on aika vähän. Et jos täällä nyt sit niinku satuttaa, niin sitten saa ottaa jonkunkin hetken apua. Mulla nyt on onneksi noi kännykät tuossa repun taskuissa, eli hyvin lähellä, mutta tykkään liikkua täällä siinä ihan teidän tuntumassa, niin voi vähän rymistellä, kun saa ambulanssin lähelle, mutta täällä niin otan mieluummin silleen niin sanotusti varman päälle. Se ei houkutu se, jos vaikka luitaan poikki, niin vaikka joku täältä tulisi hakemaankin, niin se kyyti ei houkuta. Ei ole mennä ihan tasasta, jos vedetään jollakin tommosella mönkijällä täältä sitten pois. Se siinä kun murtuneet luut heiluu, niin siinähän huomaa. No niin, katsotaan mitä täällä lukee. Kutujärven reitti muutos. Nyt se menee sitten käytetään tästä oikealle. Tuolla oli ilmeisesti märkää tuolla, missä menee toi. No niin, nyt muuttukin sitten ihan erilaiseksi tää pohja täällä. No on täälläkin vähän kiveä, mutta selkeästi enempi maata kuin kiveä. Tuolla kun paikoin oli enempi kiveä kuin maata, niin tää on nyt sitten pehmeämpi ajettava. Kivaa metsäpolkua. Siellä on puu kaatunut ja se on kaatunut niin kauan sitten, että täällä on jo selkeämpi polku ohittaa sen kuin mitä meni sen yli. Käydään katsoa, miltä näyttää Kutujärven autiotupa. Se menee se reitti tuossa tuonne vasemmalle. En ole Kutujärven autiotuvalla varmaan käynyt. Mun se tuntuu ainakin niin. No niin, täällä on vessat ja kaikki. Siinä on puuliiteriä. Noin, ja siinä on Kutujärven autiotupa. Se on aika pieni. Siinä on sitten joku, se on varmaan Kutujärvi tuolla sitten, melko lailla ummessa, melkein suota koko järvi. Ja tulistelupaikat siellä sitten. No, mutta tää on nyt nähty ja en lähde sisälle katsomaan, millainen on. En ole varmastikaan aikeessa tulla tänne majoittumaan, mutta sellainen tässä nyt oli matkalla, että jos tänne tulee ja on makkaraa matkassa, niin tuossa voi käydä paistamassa makkaraa. Hilpeitä, että toi vessa on suurempi kuin toi itse kämppä. Niin. Ja nyt tullaan tähän
taas tähän risteykseen, missä mikä toi pätkä tuolta, niin se ei ollut nyt kunnossa, ja nyt jatkamme tästä äkäsaivolle. Eihän toi nyt isoa mutkaa tohon tehnyt, eikä ole mitään merkitystä elämän kannalta. Otetaan, hei hetkinen, nyt meillä on, kumpihan näissä, se on varmaan tää, kun on paremman näköinen. Sehän varmaan selviää jossain vaiheessa, jos mä ajattelin harhaan, mutta eihän se pitäisi muualle kääntyä. Joo, tää tulee tonne samalle. Eli se on rastettua. Paremman näköistä yleensä kannattaa mennä, se on yleensä se oikea. Täällä on sitten näitä vanhoja polkuja, mitä on sitten jäänyt olemaan. Ihan tänne kun tulee polku maahan, niin se ei ihan hetkessä katoa. Ihan on täältä muuttunut nyt sitä ajettavasti. No sit metsäpoluksi tää, että ei ollut kuin ihan kohtuullisen pieni matka oli sitä semmoista kovin kivistä. Tää nyt on vähän juurakkoa, mutta ei enää nyt niinku mitään pahoja oo. Ihan. Mutta siis sen verran on, että kyllä täällä kivampi on tämmöisellä jousitetulla pyörällä olla. Ehkä jopa, jos olisi täysjousto, niin sekään ei haittaisi, mutta ei tää nyt fätillä kun menee, niin toi rengas joustaa kuitenkin sen verran, ja sitten kun on hyvä satula ja pehmustetut housut, niin mikäpä tässä ajellessa. On mennään muuten jo. Nyt täytyy sanoa, että täysin muotoutunut toi Ruuksin uusi satula. Ei tunnu enää yhtään niinku oudolta tai muhkuraiselta, että ei taas lainkaan tule mitään kipuja minnekään, kun tällä ajelee. Ei sovi kaikille, mutta meikäläisen tuota, niin takamukselle kyllä sopii. Äkäsaivo 4. Hyvinhän tämä mulla etenee tämä retki tässä. Ei hätiä mitiä. Mähän olen kohta kohteessa 4 kilometrin päässä. Ja sitten sieltä sit pitää vähän päättää, että millaista reittiä tuun takaisin. Täällä on nyt vähän kosteampaa tämä reitti. Nyt tullaan ylitetään joku joki tai joku semmonen. Taas toi vaikka ottaa. Oppelit tohon. Katos, siinä on sakusammakko. Terve taas. Lähit tätä reittiä. Mä nyt sitten kuitenkin lähit. Joo. On niin hieno ilma, niin ei tässä malta. Onko sulla useampi akku vai yhdellä akulla vai? No, mulla on 2 akkua mukana, mutta joo, se varmaan riittää. Joo. Tää ei oo alkuperäinen akku, tää on vähän ostin paremman akun tähän. Hyvä, kun on isompi akku, niin joo. 750 wattituntia, niin sillä pääsee sitten jo vähän pitää. Joo, mulla on kanssa 750 tuossa omassani. Kyllä se on semmonen. Tai jos se ero on kyllä siinä, että jos se loppuu se akku, kun mulla on 630 toisessa, niin se ero on semmonen, että se 10-15 kilometriä, että jos sen verran joutuu polkemaan ilman avustusta, niin kyllä sen huomaa. Joo. Tää on kiva. Tämmöisellä polulla on mukavaa ajaa. Ei oo
sillä lailla kivikkoa, vaan tämmönen mukavan pehmeä kangaspohja ja vähänlaisesti juuria. Liikuntaakin, kun kato kadenssin sellaiseksi, että jalat pyörii. Tästä on toiseen kameraan vaikka hakku, mutta ei millään malta. On niin kivaa pätkää. Aha. No niin, äkäs Taivo. Sinne me mennään. Tää ottaankin tosta. Joo, mut nyt lähden katsomaan, käymään tuossa ja sitten pitää pohtia, että mikä on reitti takaisin. Yksi vaihtoehto on mennä sieltä mettäpolkua tonne Helukkaan. No niin, siitä oli risteys nyt sitten tänne Äkäsaivolle, aika jyrkkä mäki. Ja nyt mulla on vaihtoehtoja tossa noin sitten, kun mä joko mä ajan tämän samaan uudelleen, tai sitten tosta menee polku tonne Aakennuksen tien varteen. Et mä en tiedä, että täytyy katsoa, että onko se nyt niinku kuin ajettavissa se. Mut se on sitten niin todennäköisesti lähde sitä kautta. Toihan olisi mennyt kans tää, jos olisi jatkanut suoraan tosta, niin olisi mennyt kans Aakennuksen tielle. 200 metriä, mutta kyllä mä nyt enemmän mun mielestä jo ajoin 200 metriä. Terve! Tuosta lähtee nyt sitten tonne portaalta alas tonne Saivolammelle. Sinne en nyt lähe. Ja siellä on sitten semmonen iso kivi kanssa, komean näköinen siellä alhaalla, mutta se on nyt siellä tällä kertaa käymäkin. Mä lähden katsomaan, miten tämä polku, että näyttää ihan hajettavalta. Tässä mulla on 67 vielä prosenttia akkua jäljellä, joka on aika hyvin. Sillä päästään vaikka ja minne. Ja kun muistetaan, että mulla on siellä siitä 20% lähti sinne lähestulkoon sinne kukakselle noustessa. Ja täällä on nyt tätä kiveä nyt sit vähän enempi. Ei mitenkään tolkuttomasti, mutta onpa kuitenkin. Tästä on aika monta kertaa tullut käveltyä, mutta villarilla en oo ajanut. Tässä on siis silleen, että kun tulee kävelle, niin on tossa niinku lenkki tuolta toiselta puolelta. Siellä on muistaakseni pyörällä ajokielto. Ja osittain liittyy noihin portaisiin, mitä siellä oli, mutta siellä on aika haasteellinen maasto muutenkin. Ja sit sitä pitää säästää sitä maastoa, niin siellä ei saa ajaa pyörällä hetken matkaan. Siellä olisi ihan kauhean hyvää ja mahtavaa, kun se on semmoista hiekkakangasta. Mutta sitten se muuttuu semmoiseksi, kun silta ylitetään tälle puolelle, niin se muuttuu todella kivikkoiseksi. Että kävelen ihan jees, mutta villarilla muistelen, että oli ihan jopa kielletty ajaminen. En vittinyt jäädä tohon kuvaamaan tohon Äkäsaivolle sen enempää, kun siellä on, että ihmisiä on noin. Jos haluatte enempää tosta Äkäsaivosta tietää kuulla, niin mulla on siitä tommonen 3 videon pätkä tosta lenkistä. No niinku, mut se on niinku kävellen ja se oli tommonen syyskävely siellä. Tää on hauska, kun täällä näkee ihmisiä, jotka tulee jostakin tuolta muualta Suomesta ja sit kun ne on lomalla täällä, niin niillä on aikaa joka päivä mennä. Sitten kun täällä asuu, niin ei ole läheskään niin usein
aikaa kulkea näitä. Tai niin paljon. Tietysti jos lomalla tulee, niin menee vähän huonommallakin kelillä. Ja kun asuu, niin on vähän laiska. Ja niin kohta loppuu polkuja, päästään tänne tielle. Parani taas polku. Oho, tämähän muuttui kapeaksi. No, sitä kapeutta oli aika lyhyen matkaa. No niin. Sitten tullaan. Sitten tultiin tänne Aakennuksen tielle ja näin tonne Piurajärven tien suuntaan, eli no nyt mä muistan, että miksi tää mulla on semmonen ajatus, että tää mäki on kauhean niinku iso ja noin ja raskas, mutta sehän johtuu siis siitä, että viimeksi kun mä oon tätä ajanut, niin mulla oli akku niinku käytännössä melkein loppu. Ja piti sitten pienimmällä avustuksella näitä ajella. Nyt kun laittaa turbon päälle, niin eihän toi nyt ollut mäki eikä mikään. Eli tää on nyt Aakennuksen tie ja yhtyy tuohon Tiurajärven tiehen. Ja tän sit pohtii, että mikä se nyt on sit se lenkki takaisin päin. Että lähdenkö mä kattelee, että minkälainen mönkijäyrä tai kelkkareitti sieltä löytyy tuolta toiselta puolelta tietä. Silloin pitää lähteä vähän Tiurajärveen päin. Muistelen, että se on siinä tämän risteyksen vähän jälkeen, kun se alkaa se reitti. Siinä on aina semmoinen pieni vaara, että siinä eksyy, ei tosin kovin suuri, koska mulla on kännykkä matkassa, voi katsoa kartassa, missä mennään. Mutta 26,5 kilometriä nyt ajanut. Tosta tää täällä on joku Italian äkäslompolo on. Äkäslompolo 10 lukee siinä. Mun mielestä se kääntyy se mettä reitti nyt ihan tosta vähän matkaa tonne päin. Käynpä käymässä semmoisen pienen kiekuran, että en käynytkään äkäslompolo, vaan käynyt päivässä sen suuntaan. Katsotaan, että onko se tossa vai eikö se ole, miten se meni, en muista nyt. Vai onko se sittenkin tonne päin? Tietysti fiksumpi kun olisi, niin katsois kartasta. Kun en oo fiksumpi. Muistinko mä nyt väärin? Olipa se kuitenkin ennen tota risteystä. Se saattoi hyvinkin olla. Koska 10 kilometriä tuntuu pitkältä. Joo, mä nyt mä tuun Tiurajärveen. Tuun liian pitkälle, ei. Eli se oli selvästi tuonne taaksepäin. Eli ei, en mä lähde täältä kautta. Täältähän mä pääsisin kanssa. Mut nyt mulla ei ole hinkuja. Niin pitkää renttiä. Elikkä, käännytäänpä takaisin tähän päin. Eli tästä olisi pitänyt sittenkin kääntyä vasempaan tuolta tullessa. Elikkä äkäslompoloa kohti. Nyt haisee joku mätä. Okei, kunnolla mätä. Onkohan jossakin kuin raato. Noin. Tästä kääntyy metsää. Lähdenpä katsomaan, että miltä täällä näyttää. Jaa, onko te korjata tätä aitaa? Ehkä. Tää oli no niin rapistunut tässä joskus, että mä ajattelin, että ne ei ole käytä tätä ollenkaan, mutta ehkä ne on alkanut käyttämään. Jaha.
Mites täältä sitten lähtee polkua eteenpäin? Tää tuli niinku tähän näin, mutta niin heidittynyt, että mä en oo tuolta. Tuolta lähtee. Noin. Tässä on jonkun halkovarasto. En tiedä kenen, mutta täältä lähtee nyt tämmönen ura. Katsotaan, kuin suunta olisi nyt ainakin oikea. Katsotaan, kuin pitkälle tää menee ja minne. Kyllä tää ton asfaltin aina voittaa. Sitten toivotaan, ettei tää vaan niinku lävähdä jonkun jänkän laitaan, että sit pitää ajella takaisin. Mä oon näillä tien tämän puolella mettäpolulla joskus keväällä ajellut yhtenä keväänä, niin silloin kävi, että kun en silleen katsonut karttaa, mihin menen, niin sitä on aika pitkään sille piti tehdä sitten uhkaria, kun tuli semmonen sen verta kosteita vastaan, ettei ollut mitään asiaa fillarilla, että joku kyseli, että onko täällä ylläksä tämmöstä ihan rehtiä metsäpolkua, ettei olisi tommosta sorastettua, niin täällä on. Niin täällä voi ajella ja tää ei ole kansallispuistoa tämä puoli tota tietä, niin täällä voi tosissaan ajella ihan vapaasti näitä polkuja tämmösillä polkupyörillä. Ja ihan kivan tuntusta. Ihan kivan tuntusta polkua. Ja siinä on kaatunut puu, mutta siihen on tullut jo ohituspolku. Noin. Jälkeen malta pysähtyä juomaan. Tässä ei pysty nyt oikein tällä polulla juomaan ajaessa. Tarvitsee näitä molempia käsiä tähän ohjaamiseen. Sen verran töyssyä. Ei ollenkaan vaikea paha, mutta ei semmonen yhdellä kädelläkään ajettava ei ole. Oli tarjouksessa tämmöstä jotain Oshita Jounin kaupassa. Jossakin pitää katsoa karttaa, että mihinkä tää nyt on mennyt, mutta ei tää nyt kovin paljon väärää voi mennä. Minkäs me nyt tullaan? Nyt tähän muuttuu tuota tämmöseksi, niin kuin voisiko sanoa, että musikkoisemmaksi tämä meidän reitti. Oho. Täällähän on nyt aika aika kivikkoista tai töyssyistä. Otetaanpa varulta työntöhommis, kun ei näe yhtään, mikä on tulossa. Meillä on tulossa taas uusi pajukko. Otetaan, onko se samanlainen remake-rynkytys. Vähän näyttää siltä. Ja taas työntöhommina taas vähän se. Sitä taas joku parempi kuski olisi päässyt. Mutta laitoin siihen turboa, mutta se oli ehkä virhe. Tänne mennään vähemmillä tehoilla. Mutta ei se mitään. Hengissä selvittiin. Niin. Tai jollekin mäelle. Katsotaan, että oletteko me jossain vaiheessa näkee jotain. Ylläs näkyy tuolta puitten välistä, eli ollaan niinku oikeaan suuntaan tulossa. Ihan vieressä ei vielä olla, että hetki tässä menee vielä. Tää muuten täällä näin niinku kun ajaa täällä metsässä, niin tuntuu kyllä
pidemmiltä nämä matkat kuin mikä asfaltilla. Mutta olipa hyvä valinta. Tää oli nyt ihan aika kivaa polkua. Tämmöstä, ja siis niinku vähän erilaista kuin mitä keskimäärin täällä on. Kun noi on noita enempi vähempi tommosia niinku miten nyt sanoisi, hiihtoja. Hiihto tota niin ladun pohjia noi reitit tuolta, ja sitten niitä on tehty sitten ihan kävelyyn ajatellen, ja siinä on sorastettuja ja ne on leveämpiä ja näin. Niitä tämmöistä kapeeta metsäpolkua, niin tätä ei ole ollenkaan niin tiuhassa täällä Ylläksellä, mutta kyllä tätä täältä kuitenkin löytyy nyt tältä puolelta tota Tiurajärven tietä, niin ihan aika runsaastikin, näin niin kuin voisi sanoa, koska mä tiedän, että tää ei ole ainut polku, mikä täällä menee, että jos olisi voinut jatkaa siitä tänne. Hanskat olisi ollut hyvät. Alkaa tuntua käsissä toi. Nämä on myös mihkeät nämä mun gripit, niin tota tuntuu vähän. 37,3 kilometriä jätty, eli 7 kilometriä sieltä, mistä käännyin tänne metsään. About. Niin tota, mun mielestä pitäisi jossakin vaiheessa alkaa tulla. Hei, tossa lähti joku polku tonne. Pitäisköhän tässä katsoa nyt. Katsotaas mitä toi sanoo toi kartta. Että missä me ollaan. Joo. Nyt onkin mielenkiintoista, näkyykö tällä. Helukka on tuolla. Se on varmaan vielä eteenpäin ennen kuin käännetään vasemmalle. Toi ei ole kyllä mikään kelkkareitti toi. Miltäs meillä näyttää Google Mapsi? Tuossa. Joo. Tämähän menee tonne tosta noin suoraan tonne helukkaan. Okei. Mä olen nyt sitten ilmeisesti. Joo, tää on nyt varmasti ihan hyvä polku sinne. Noniin, eli matkan jatkua. Jatketaan leveämpää polkua. Täällähän on sitten niinku täällä, jos nyt miettii täällä no paitsi Ylläksen, niin myöskin muualla Lapissa, niin noi tommoset kapeimmat polut, niin nehän ei välttämättä suinkaan ole mitään ihmisten tekemiä, vaan ne voi olla porojen polkuja ja ne voi mennä ihan mihin sattuu. Et usein kannattaa yrittää pysyä sitten vähän isommalla polulla. Jaha, tää on nyt no aika märkä tästä. Mutta sen minkä voi sanoa, että tästä on mennyt aika monta fillaria, eli tarkoittaa sitä, että en ole eksyksissä. Se on aina sinänsä sellainen hyvä merkki, kun löytyy paljon polkupyörän jälkiä. Silloin se on semmonen, mikä johtaa jonnekin. Ja siinä menee nyt sitten. Nyt on vaihtoehtoja. Lähdetään menee tätä kelkkauraa pitkin. Tää nyt menee varmuudella oikeaan suuntaan. Toi olisi varmaan toi toinenkin, niin se olisi mennyt sinne, se olisi varmaan mennyt sinne helukan niin kuin perälle. Ja nyt sitten tota, tää menee nyt sitten lähemmäksi sitten tuohon tota Tiurajärven tietä ja sitten tietä pitkin siitä sitten kotiin. Ja tää mulla on ainakin tää epäilys ja ajatus tässä hommassa. Miksi se noin jurnuttaa? Kyllä se alkoi toimimaan, se oli vain jotain likaa välissä. Jaha, pääseekö tästä yli vai not? Jaa! Päätehän siitä tästä tuolta.
Mut onko se sen kuin märkä vai? Sieltä menee mennä ihan oikee puro, toi on ihan vähän, toi on ihan märkä. Onko sinne tietyt kun pitkokset vai ei? No käydään kattoo. Tostahan olis päässyt tosta mennyt noitten pihojen vierestä tielle ja siitä sitten, että täältähän pääsee ihan hyvin. Ihan hyvin pääsee. Eihän tää nyt varsinaista pitkosta ole, mutta täällä tämmöset kivet, kepit on. Tämä oli aivan jees. Elikkä saavumme tähän kohtaan, missä toivotetaan kylpeen tervetuloa Ylläkselle. Jaha, siinä on nyt. Tuleeko autoja? Ei tule. Ja voidaan hörppästä viimeiset juomat. Joo, ja sitten onkin pyörätietä kotia. Mitäs meillä on nytte? 39,4 kilometriä. Se on kun kilometri lisäkierros. Ehkä pari, kun ajo tuolta Mettän kautta, mutta olipahan vain aika paljon kivampi. Eli nyt tuli löydetty tämmönen uusi reitti. Mukava kierros. Eli tämähän nyt sitten kohta tulee tuohon Äkäslompoloon. Mulla on joku, mitä lie, 3-4 kilometriä tästä vielä kotia. 4 ehkä, 5kin voi olla. Ja ehkä 45 kilometrin lenkki tässä tulee, että ihan ok. Mutta mukava, jos jaksatte katsoa. Tykätkää, jos tykkäsitte, ja seurata saa ja kommentoidakin saa. Ja ei muuta kuin seuraavaan videoon. Se on mitä todennäköisemmin myöskin pyöräilyä, koska pyöräily on kivaa. En ole pitkään aikaan tehnyt muita videoita. Ei olisi varmaan kyllä katsojiakaan. Mutta ei se mitään. Moro!